Mun pikkusiskan kanssa. Ei loppunut. Eli joo. Me mennään tänään mun pikkusiskan kanssa pelaa Robloxia. Nyt. Ja mä oon tässä niinku paha olonen. Ja jos sulla on niinku korona. Niinku tässä pelissä, ei oikeesti. Niin Jadella on jo paha olo. Niin, koska nää tulee just koulusta, on tullut. Niin mä. Me ei vartioi sitä mun talopaikkaa. Joo. Sä olet, kun kauhean paha olo. No sit kun sä tuut, niin sit aloitetaan tää leikki. Mun entinen skinny. Mitä? Niillä on vaan iso pallopää. Mutta toi oli oikeesti samanlainen kuin mä. Oh my god! Miksi mä en nyt pääse sinne? Oikeesti. Vähän välillä. Okei, eli nyt mä tuun. Älä vielä. Älä koske mun peukaloa. Siis mun sisko on niin ihana. Välillä se kyllä ärsyttää. Voi ei, siihen teki jo joku talo. Eikä tehnyt. Niin. Okei, eli joo. Tänään tulee mun My Day-video. Aloitetaanko me tää leikki? Joo. Mikä olo? Mun pitää vartioida mun kaverin asuntoa. Mä menen nyt tuohon kotiin. Koska joo. Kauheeta väsyttää. Mä menen hetkeksi lepää. Sieltähän se tuli. No! En vielä. Mitä? Ei äiti. Ok. Mikä olo? Mitä äiti sanoi? En tiedä. Mitä äiti? Okei. Mikä olo? Oh my god, mun väsyttää. Mikä olo? Mun on nyt heti pakko mennä nukkumaan. Ehkä toi suihku auttaa. Tän nakuna suihkus, jos mä löydän sen nakuna suihkun. Tossa. Mikä olo? God. Kauheen olo. Niin. Eli nyt me pelataan tätä. Niin. Ihan kauheeta. Miksi mulla on näin paha olo? Sit vielä pitis mennä nukkuun. Tää musiikitkin on ihan sikakovalla. Laitan kokonaan musiikit paussille. Mun on pakko mennä nukkumaan. Mun on pakko mennä lepäämään. Ei tää auta. Nyt se auttaa. En katsoa mun kaveri, miten se voi. En voi hyvin. Mä soitan sille ja sanon, että nyt lääkäriin mennään. Moi, onks kaikki hyvin? Ei. Nyt lähdetään lääkäriin äkkiä. Sulla on korona. Okei. Mä laitan täältä musiikit paussille. Sun pitää tulla lääkäriin. Ja sit mun pitää mennä lääkäriin vielä. Aika olo. Tuu nyt. Sopiks tää... Ai. Eiku au. Tuu. Ihan paha olo. Oota hetki. Mä osaan kävellä. Ei kun Jassa, sopiks et se ei voi? Me
voit kävellä. Tuu mun kyydissä. Niin. Oh. Apua. Oi. Mä kävelen. Joo. Mikä olo. Sopiks, että se nyt parantuu? Ei mikään hyvä olo on mulla. Niin, mullakin on. Toi äsken oli ihan kauhea uni. Niin oli. Mä näin, että mä olin sairastunut. Mä näin, että mä olin. Eli toi kaikki oli siis vaan unta meillä. Niin. Mä menen väriä mun tukan, tuut säkin. Miks tää musiikki koi? No väriä vaikka mulla. Sama kuin mulla. No joo. Ihana väri. Tää sopii. Niin sopii. Oota, mihin sä oot lähdössä? No varmaan kotiin. No odota nyt mua. Tää on niin hyvä musa. Musta on tämmönen. Mikä mun kodissa? Voisin syödä jotain. Mä en oo syönyt tänään mitään. Mäkin ehkä voisin syödä. Sitten vähän Red Bullia vielä päältä. Soitan kaverille, jos vois tulla käymään. Miksi mä en voi käyttää tuota puhelinta? Moi! Moikka. Tuut käymään? No joo, mulla on vaan tää musat päällä. Joo, ei se haittaa. Tuu, moikka! Moikka. Eli meillä on tänään tyttöilta, koska me mennään nukutaan mulle ja sitten me mennään nyt uimaan. Mä avaan ovet sulle. Kaverit. Uikkarit päälle. Mun pitää laittaa sit siellä uikkarit. Mun ruskean tukana. Mun pitää käydä mun kaverit kysyä, että pääseekö mä väriin tukaan. Moikka Lu. Moi! Mä käyn nopea väriä mun tukaan. Joo, tuut sitten. Moikka! Tuu nyt kohta. Vietetään tyttöjen iltaa. Jaa. Aurinkokin alkaa nousea. Mikäköhän kestää? Laitan viestin. Moi! Miten sul menee? No ihan hyvin, mä oon just menossa. Joo, moikka! En häiri enempää. Joo, ei haittaa, hei hei. Mikä nyt vaan kestää? Kello on kohta 7. Aurinkokin jo nousee. No, vietetään tyttöjen aamu. Tyttöjen ilta ja aamu. Eli niinku tää on yökylässä. Sopiks, että se on 4 päivää yökylässä? Joko? Ihmettä sä teet. Sama tukka kuin mulla ja sama ilme. Mut vaan hyvä eri värisenä. Väriä se pinkiksi. Koska mulla on musta. No niin, nyt on aamu.
No, se tulee yökylään. Nyt se sanoo, ai vitsi, mä voisin mennä yökylään. Ai vitsi, mä voisin mennä yökylään. Mun puhelin soi. Moi. Moi. Mä Mitä toin sulle asiaa? Joo. 4 yöksi. Joo. Hei, hyvää nimipäivää, Kamu. No, kiitos. Mulla on sitten videopuhelulla. Joo. Ok. Sä oot ihan sika hieno. No kiitin oikein. Kävit sä laittaa hiukset? Joo. Ok. Moikka. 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 Oot rakas ystävä. Niin. Moi, Kamu. Mä tuun uimaa. Joo, mä asennan sut. Sä tuut 4 yöksi vai? Niin tuun. Joo. Tuu. Kiitos. Mä vaihan mun uikit. Mulla on jo uikkarit päällä. Täältä sit voi hyppää. Oota, älä hyppää, koska vielä ei oo uimallasta. Nyt on. Hypätään samaan aikaan. Oota. Joo. Odota, mulla ei oo uikkeja. Joo, sanon yhteen. Nyt! Ihanaa. Eikö se ookin ihanaa uida? Ihana viileä, kun ulkona on niin kuuma. Niin. Ai miten viileitä. Mä sukellan. Huomenna on leffailta. Woohoo! Niin. Ihanaa. Mennään syömään vaikka banaania. Joo. Pidetään vielä hetken näitä tuikkeja, koska nämä on ihan läpikuivat. Otetaan omenaa. Mä otan banaania. Sitten energiaa. Ota tosta energiajuomaa. Mä voin ottaa itse. Okei. Jam. Mennään nyt takas uimaan. Mä otan mun energiaan. 1, 2, 3. Ihana viileetä. 1, 2, 3. Hyvä, että et hyppännyt mun päälle. En edes painanut hyppää. 1, 2, 3. Ei, on ihanaa. Niin. Mä sukellan. Monster high, monster high. No niin, lopetetaan uiminen. Joo. Kello alkaa olla ilta. Pitäisi mennä iltapalalle. Ei kun nyt. Ai kun aamupalalle. Niin. Laitan jonkun. Minulla on jääkaapissa aika paljon ruokaa. Ostin ne eilen sinua varten, jos soitat. Niin. Siellä on energiajuomaa ja pizzaa ja maitoa ja suklaata. Joo. Ja vohveleita. Mam. Ja ne. Mä laitan vaikka nää. Joo. Mä menen koneelle. Ei vaan. No nyt näin hommat on tehty. Mä vaihtaa nopea mun vaatteet. Täällä on sun huone. Ja mä vaan vaihdan nopea mun vaatteet. Joo, voihan Pukopissa. Joo, täällä on sunkin pukukoppi sitten. Et säkin saat olla täällä. Psss. Okei. On hyvät vaatteet. Ja Varmaan. sitten premiumit. Niin on. Näytä. Tämmöset. Joo. Mä vaihan mun tukkaa. Vaihan. Ei mun pitänyt alas mennä. Mun piti mennä ihan ylös. Just joo. Mennäänkö retkellä? Kävelyretkellä. Joo, mä vaihan vaan täällä ylhäällä nämä mun vaatteet. Joo, mä vaihan vaan tämmösen lukan. Ei, oliko hetken siellä parvekkeella? Joo. Mä otan kyllä tää pitkä ihan se pois, se on liian kuuma. On kuuma. No varmaan. Palaan. Palatko? Palaan.
Onks niin kuumaa? On. Nää ei oo premium-vaatteet. Nämä on vaan tässä premium-vaatteen vieressä, ton vieressä. Kyllä mä laitan tästä. Mitäkä? Mä laitan tämmönen. Ja sitten vielä ton tukon. Juu. Ai. Kun terassi. Mä avaan kaverille oven, koska se tulee tänne mukaan. Täällä on niin mukavaa. Saaks tää ihan lamaismia? Saa. Kunhan ne tipuu. Kamu, onks kaikki kunnos? Au, mun jalka on. Ai. On kaikki kunnossa, tipuin vaan. Hyvä. Hyvä. Ai, onko se hyvä, että mä tipuin? Ei. Ui ei. Ai, me ei päästä sisälle. Ei varmaan, kun mä laitoin vahingossa lukkoon. Hyvä se. No, pääsethän siitä raosta. Pitää olla tommonen, jolle pitää aina kunnolla avata ovi, eikä voi edes olla ihan pienestä inasesta. Mitä? Mä menen takas. Minne? No sinne ihan ylös. Mä en mene ihan ylös. En pääse. Et varmaan, kun ovet on lukossa. Ihanaa. Meniks ovi kiinni? Se ovi siellä ylhäällä. Meni. Mitä? Joo. Näytä. Näytä. Hyvä. Mä menen ulos. Joku poika on täällä. Niin. Kiva väri. Eli joo, mä oon siis aika pitkään jo kuvannut. Mä oon kokonaan unohtanut puhua. Mennäänkö taas siihen, kun meillä on? Joo, eli moikka katsojat.